tässä on hyvä yhteysvene kautta matkavene. Että tässä on hyvä runko, että pääsee kelissä kuin kelissä, mutta sitten on säilytystilaa ja tilaa porukalla sisällä. Että se on jopa 11 henkilöllä luokitettu tämä vene, että siihen mahtuu porukkaa ja siihen saa laittaa porukkaa ja tavaraa. Tässähän on tosi isot nämä penkit, syvät ja hyvät, että tähän saa fendareita mahtumaan, saa ankkureita mahtumaan, saa tavaraa mukaan. Että tässä on 3 isoa luukkua tässä takana ja paikka on myös ankkuri vinssille, jos haluaa, tai sitten vaan teline ankkureille ja sitten on tämä pollari, että saa siihen kiinni sen. Tosi isot ovet. Tämän kokoluokan veneessä varmasti isoimmat ovet, mitä löytyy. Et ei ole mitään hätää, että vaikka on vähän isompi kaveri, niin pääsee veneeseen sisään. Kaiteita ja kahvoja on vähän siellä kuin täällä. Et aina löytyy, mistä ottaa kiinni. Tosi isot säilytystilat. Tässä on säilytystilaa koko matkalta eteen ja myös näissä muissa penkeissä. Tässä on tämmöinen, että tähän voi vaan laittaa niin kuin alle, voi työntää sinne laukkuja tai jotain. Ja matkan aikana niin löytyy tämmöinen, että täytyy matkustajat nostaa vähän vaan jalkoja, niin pääsee käsiksi niin kuin tavaraan tässä. Samaten kuin tässä edessäkin on semmoinen paikka, mitä on paljon käytetty niin kuin vaan roskapussiin tai johonkin, että pääsee hyvin sinne laittamaan tavaraa siihenkin. Keittiövarustus löytyy, eli jos retkikäyttöön käyttää tätä venettä, niin tässä on liesi, tästä syntyy työtaso ja sitten sulla on juokseva vesi ja lavuaari siihen. Tässä on niinku kolme nukkumapaikkaa, että tässä on valmiina niin kuin tällä puolella yhdelle henkilölle. Tähän kun tätä vetää vähän ulos, se lukittuu tohon. Sitten sulla on vähän leveämpi tila tässä. Tässä voi pedata sitten lisäpaloilla, niin saa tämän niin kuin kahdelle ihmiselle niin kuin vuoteeksi. Ja sitten löytyy etutilasta vielä tilaa niin kuin yhdelle. Etutilaan kun mennään, niin on hyvän kokoinen ovi, että pääsee hyvin ulos, pääsee myös maihin. Tätä kautta on tosi jykevät kaiteet, on mistä ottaa kiinni. Ja sitten löytyy tässä se kombinaatio, eli nukkumatila, WC, tai sitten voi käyttää vain säilytystilana.